aina tulee siihen sille, että älä tee tota, älä huuda tämän pojan niin kuin yläpuolella, Jouko. Älä enää ikinä tee tota. Ja sitten se vie sen siitä sitteristä ja voi, ja kaikki on ihan hyvin, ei ole mitään. Sille, että... Mä oon Hintikan Maria ja mulla on 3 lasta. Mä oon Jukka Hilde ja mulla on 4 lasta. Me ollaan yritetty kasvattaa meidän lapsia parhaamme mukaan, mutta... mutta kyllä lapset on meitä kasvattanut enemmän. Me ollaan lasten kasvattamia ja ylpeitä siitä. Tämä podcast on lasten kasvattamat. Pikkujätti. Lasten kasvattamat. Mitä jos pääsis kasvattaa lapsen kaikella sillä viisaudella, jonka on jo lapsiltaan saanut? Aattele. Näin on käynyt naiselle, joka on täällä tänään. Hänellä on 2 aikuista tytärtä ja viime huhtikuussa syntynyt vauva. Näiden lasten kasvattama näyttelijä, kirjailija, valokuvaaja Laura Malmivaara. Ihana olla täällä. Ihana, että tulit. Me ollaan vähän samassa tilanteessa sen kanssa, että mulla on myös sama tilanne, että mulla on 2 vanhempaa lasta ja 2 nuorempaa lasta. Mä koen, että mä oon täysin eri ihminen nyt näin nuorempien kohdalla ja on se kokemus niin, niistä vanhemmista. Mites sä? No ihan samalla lailla mä ajattelen nyt, että aika eri tilanne kuin on 16 vuotta edellisestä, että kun on 48-vuotias ja on avioero taustalla myöskin, on ihan uusi suhde, on tavallaan jo tietyllä tavalla luopumassa niistä omista lapsistaan ja sitten tullut sitä omaa aikaa, mä oon ollut tosi vapaa monta vuotta. Ja sitten yhtäkkiä nyt taas se sitoutuminen ja vastuu ja ilo siitä lapsesta, sit vauvasta, se on aivan mieletön tilanne. Onko se erilaista se vanhemmuus nyt? Koet sä sen eri tavalla? Kysytään tota tosi usein, että onko se jotenkin erilaista, mutta ei se tunnu erilaiselta. Itse asiassa kun se vauvan sai syliin, niin mä tajusin, että mähän osaan tänne. Tavallaan se tuli jostain lihasmuistista, että ai niin, tää on tää vauva. Ja se katse oli itse asiassa aika tuttu. Mä oon tosi paljon palannut niin kuin mun esikoisen vauva-aikoihin. Siihen, kun mä näin niin kuin ensimmäistä kertaa niin kuin oman lapsen, niin se on palautunut mulle tosi vahvasti mieleen tässä tilanteessa. Tavallaan uusi ja sitten kuitenkin tuttu. Niin, no silloin ekassa, kun ei ollut tavallaan vielä lasten kasvattama, niin sitä voi olla semmoista hysteriaa ja pelkoa, tai että osaanko mä olla äiti tai isi. Mutta jotenkin niinku se, että miten lapset on mua kasvattanut, niin sitten siinä toisessa kierroksessa tai näiden niinku nuorempien lasten kohdalla, niin mä koen, että niinku oli kuitenkin se, tai mä koen niin vahvasti, että vitsi, että... Ihana, että pääsee niin kuin uudelleen vielä, että tavallaan se niin kuin oma pelko ja semmoinen hössötys on poissa ja nyt pääsee rauhalla, kun mut on jo nämä niin kuin mun vanhemmat lapset on koulinut mut isäksi. Joo, totta. Ihan sama kokemus. Ja sitten se lapsen katse ja se rakkaus, kun se sulattaa siinä hetkessä, kun sen näkee ja sen saa syliin. Ja... Joo, mä muistan siitä ekasta lapsesta nimenomaan sen, että yhtäkkiä oli täynnä rakkautta, jota ei ollut kokenut aikaisemmin. Ei se rakkaus mieheen ole kuitenkaan samanlaista. Että kyllä se niinku täyttää. Sori. Sori kaikki mun miehet. Kaikki mun miehet, sori. Mutta on se ihan eri. Ja mä tavallaan tiesin nyt, kun mä olin raskaana. Mä tiesin oikein odottaa sitä, että se täyttää. Mutta se lapsen rakkaus, että mä tiesin odottaa sitä. Mä olin ihan varma, että se vaan monistuu se rakkaus. Ja sehän on yllättävää, kun sitä niinku luulee, että mulla on tää yksi lapsi, mä rakastan tähän sikan, että mitä mun riittää sille toiselle ja kolmannelle. Näin on. Ja sit sitä vaan tulee lisää. Joo, se on hämmentävää. Ja miten eri lailla se, niin kun se rakkaus muuttuu sitten, kun ne lapset kasvaa. Et nyt kuitenkin mun ensimmäinen on jo aikuinen. Niin tavallaan, minkä erilaista se on se suhde. Ja sitten kuitenkin se rakkaus on ihan yhtä vahvaa, mutta se on vaan erilaista. Mutta on aika mieletön, että saatte niin jotenkin tuommoisen uuden chanssin kokea. Mä oon vaan kateellinen. Mutta kyllä mä ajattelen, että jos mä jotain on oppinut, niin mihin mä nyt aion keskittyä, on nimenomaan se parisuhde. Aha. Se, mitä mä en silloin 30-vuotiaana 29-vuotiaana, milloin mä tulin raskaaksi, mä en niin tajunnut, että se on oikeastaan se olennainen, mihin mun pitäisi, mistä mun pitäisi oppia. Miten sä oot sen niin kuin oivaltanut? Virheiden kautta. Mistä sitä muuten oivaltaa? Että tavallaan se... Mä en ymmärtänyt, miten paljon se muuttaa sitä dynamiikkaa ja ylipäätänsä, miten se vaikuttaa se lapsen tulo ja sen, tai lapsien tulo niin kuin siihen suhteeseen. No mitä sä sitten teet toisin nytte? Hyvä kysymys. Mä oikeastaan tiedän. Mä oon ainakin tiedostanut tän, että mä satsaan. Vaikka sekin kuulostaa vähän latteelta, että nyt pitää antaa aikaa. Mutta mun mielessäni mä koko ajan niin kuin käyn sitä läpi, että mä... On tietoinen siitä, miten paljon se meihin vaikuttaa ja miten paljon mun täytyy niin kuin nähdä se toinen niin kuin lempeästi ja rakkaudella koko ajan, että mä niin kuin pistän niitä jotenkin vastakkain, niitä lasta ja sitä miestä, jos ymmärrätte. Joo, ja kyllähän se on niin, että tavallaan siinä, kun, silloin kun sulla on hyvä olla,
niin sä oot parempi niin kuin mies tai isä. Mm. Ja sitten kun teillä on parisuhteessa hyvä olla, niin te ootte myös paremmat vanhemmat. Mm. Ja sitä kautta siihen pitäisi niin kuin ihan ensisijaisesti itteen panostaa sitten niin kuin siihen parisuhteeseen. Mm. Ja sitten tulee ne lapset siellä kanssa. Näin. Ja se ei ole mun mielestä mitenkään itsekkyyttä. Ei. Mikä minä saattaa kuulostaa siltä, kun näin sanoo. Ei se kyllä ole ihan helppoakaan. Mun yksi kaveri sanoi hyvin, että hän, niin kun se lapsi tuli ja sitten toinenkin vielä nopeasti, hän otti sen parisuhteen niin näin silleen ja siirsi sen hyllylle. Parempia aikoja. Ja sitten jollain päivän kato, otetaan se sieltä hyllyltä silleen. Niin, katsotaan, joo, mitä jäljellä. Se tavallaan, okei, toi on kuitenkin armollinen ajatus. Niin on. Mutta kyllä mekin käytiin esimerkiksi mun nykyisen miesystävän kanssa pariterapiassa, kun meillä meni hyvin. Ja myös silloin, kun me odottiin, tai just kun mä odotin tätä vauvaa, niin me mentiin uudestaan. Ihan vaan sen takia, että me niinku jotenkin muistettaisiin taas se meidän suhde, tai ne tavallaan ne työkalut saataisiin nyt käyttöön, kun me niitä oikeasti tarvitaan, kun me ollaan väsyneitä ja tulee kaikkia tilanteita ja näin. Et se on kyllä ollut tosi hyvä. Tosi viisasta. Mm. Aika paljonhan se vauva on kasvattanut sua jo tässä vaiheessa, että kun se on vasta tulolla, niin ymmärtää jo panostaa siihen, mikä kantaa sit hedelmää pitkälle, koska sehän on se paras tapa, että silloin kun sitä apua ei tarvi, niin silloin tavallaan hakee sitä ja treenaa ja muistuttaa itseänsä. Mm. Ja me haluttiin tämä lapsi tosi paljon. Me odotettiin ja oltiin tosi onnellisia, että se onnistui. Mä olin jo ihan ajatellut, että ei 48-vuotias enää voi tulla välttämättä raskaaksi, kun me oltiin jo siitä niin kuin tavallaan päästetty irti siitä meidän yhteisestä ajatuksesta, että me saataisiin pelittää. Ja sitten yhtäkkiä. Menikö sä ihan sekaisin? No mä olin aivan häkeltynyt. Mä olin just julkaissut kirjan edellisellä viikolla. Juon aivan hirveästi skumppaa. Mä olin aivan hirveässä krapulassa, tein sen raskaustestin ja mä ajattelin, että tääkin vielä tähän, että ei ole todellista. Ihan mieletöntä, joo. Mä sanoin, että tosi moni on ollut krapulassa, kun on tehnyt raskaustestin. Mun tuli saman päivän 12 champagnepulloa Ranskasta, jotka mä olin tilannut. Mä just tehnyt sen raskaustestin, sitten bling blong. No ne jäi sitten, mä ajoin sitten kaikille champagnea. Mutta sä siis erosit 10 vuotta sitten. Silloin oli Alma ja Aino sellaisia, mitä 6 ja 8 koululaisia. Niin mitä se ero, niin miten lapset siinä kasvatti sua? Koska mä ajattelen siis puolet liitoista päättyy eroon. Niin se on jotenkin sellainen, hirveästi siitä koetaan syyllisyyttä. Mutta siitä voi myös, niin kuin, mitä ne lapset, miten sä opit heiltä? Miten iso kysymys. Mä oon ehkä oivaltanut sen vasta niin kuin jälkikäteen. Että siinä itse eron ja niiden eron jälkeisten vuosien jälkeen oli vaikea sanoa, että mitä siinä oppi. Se oli semmoista selviytymistä ja sen oman syyllisyyden kanssa elämistä, kun joutuu tavallaan olemaan erossa lapsista, jotka näkee, että kuitenkin no kärsii siitä. Totta kai kärsii, koska ne joutuu olemaan niin kuin aina puolet ja puolet erossa. Mutta näin jälkikäteen mä oon ajatellut, että se on lähentänyt ensinnäkin meitä, se on vahvistanut sitä mun äitiyttä ja se on luonut meidän välille sellaista avoimuutta. Meidän on ollut pakko puhua ja käsitellä niin kuin tosi vaikeita tunteita yhdessä, koska niitä tulee sen eron myötä pintaan. Ja siinä on tavallaan, jos sä katsot niin kuin erossa niitä hyviä asioita, niin sehän pakottaa sut siihen paikkaan, että sun pitää käsitellä ne tunteet. Ja siinä, kun ne lapset on niin rehellisiä aitoja vielä tuossa niin kuin alakouluiässä, niin ne sanoo kaikki asiat kyllä näin. Ne tuo ne sulle, niin se on pakko ottaa niistä kiinni härkää sarvista. Paitsi, että kyllä mun lapsi sanoi mulle tai tämä aikuinen just yksi päivä, että ei ne halunnut näyttää ehkä mulle sitä kaikista. Ei ne aina ollut niin iloisia, kun ne näytti olevansa silloin, kun ne mulle tuli. Joka tavallaan sattui mun sydäntä, koska ne on joutunut esittämään mun takia. Ettei mulle tulisi paha mieli siitä, kuinka paha mieli niillä on. Niin jotenkin se näin jälkikäteen, mutta tuli se, että apua. Mutta et ihan hienoa, että se uskalsi sen nyt sanoa ja me voitiin puhua siitä. Niin, kuitenkin. Niin. Että sä oot luonut niin turvallisen ilmapiirin, että hän nyt sanoo, että äiti, mä en uskaltanut näyttää mun surua. Niin. Ja mä pystyin sanomaan sille, että olisit sä voinut näyttää sen. Niin. Mä olisin kyllä kestänyt. Mutta kyllä mä nyt tiedän, mitä mulla on pelissä tässä niin kuin uudella kierroksella, jos näin voi sanoa. Että kyllä mä tiedän nyt, että kun se vauva, se vaatii meiltä paljon läsnäoloa, vaatii meidän huomioon ja väsyttää ja tulee kaikenlaista, niin mä tiedän tavallaan, että mihin se voi johtaa. Että siinä mielessä jotain on oppinut kuitenkin siitäkin ajanjaksosta. Tai onkin tosi paljonkin. Mm. Miten kun sulla on nyt ne melkein aikuiset, tai toinen on aikuinen, Alma ja Aino, 16-18-vuotiaat, niin antaako ne sulle palautetta nyt?
Antaa valtavasti, joo, se on hirveetä. Minkälaista palautetta? No tosi suoraan. Nehän niin kuin nuorethan on hirveä, ne on niin kuin viiltävän suoria. Ne on niin kuin sellaisia jopa niin kuin kyynisiä välillä musta tuntuu, mutta että no, tämä on mun näkökulma. Mutta siis onhan sellaista niin kuin, että mun mielestä paras oli, oliko se Aino tai kumpi se oli, joka sanoi, että no niin, että älä nyt sit mokaa tätä. Siis ihan siis tälleen niin kuin suoraan, että... Siis uuden vauvan kaa. Niin. Sulle on nyt annettu se. Saa vielä uuden mahdollisuuden. Niin, että please älä, niin kuin nyt. Että sä oot nyt meidän kanssa saanut kasvaa, niin... Älä kasvata siitä nirsoa. Nyt annat sille kauheasti kaikkia eri makuja, niin kuin sä teit meidän kanssa. Niin kuin kiitos siitä. Ja tavallaan just se semmoinen kaikki, että mitä sille pitää antaa, ettei siitä tule sellaista ja sellaista. Mutta eihän se yhtälö ole niin suoraviivainen, että okei, nyt mä annan sulle vähän tuosta niin kuin kirsikkaa, niin susta ei tule nirsoa. Eihän se mene niin, että sä vanhempana voit täsmä kasvattaa. Siis tarkoitat sä, että he on niin kuin nirsoja ja ne ei halua nyt, eikö mitään? Just näin. Sä oot tehnyt meistä nirson, älä tästä tee. Näin, yksinkertaisimmillaan. Eli ne siis, ne ihan, sulla on ihan aktiivisia kasvattajia, kun ne kasvattaa sua ihan tietoisesti nyt tähän uuteen tilanteeseen. Joo, ja sit just tää kysymys, että teidän pitää keskustella siis mun miehen kanssa. Mun lapset sanoi, että teidän pitää keskustella nämä jutut läpi. Että teillä on yhteinen arvomaailma. Wow. Niin. Kaikessa kuulostaa hullulle, mutta siis samalla, että miten hienoja ihmisiä heistä on tullut, miten ne tiedostaa nämä asiat. Joo, ja miten paljon ne käy tätä tunnekeskustelua niin keskenään niin ystäviensä kanssa, miten paljon some tuottaa niille niin tätä psykologista ajattelua ja itsetutkiskelua jo nuorena. Siis mä oon lukenut mitään self-help-kirjallisuutta vielä tossa vaiheessa. Toki sitten jo lukiossa tuli kaikenlaista. Mutta että ne on todella syvällä jo siinä itse tutkiskelussa, noi nuoret. Wow. Mun mielestä niillä on hirveän hyvä peili jo itseen. Että ne osaa jo nyt katsoa vähän omaa lapsuuttaan, että mä toimin näin, koska mä elin tällaisen lapsuuden. Ja sit mä tajusin, että herra Jumala, siis sä puhut muutaman vuoden takaisista asioista. Siis... Oot sä oppinut itse tästä, koska meidän nuoruus tai mun nuoruus ja lapsuus, niin eihän tämmöisistä asioista puhuttu. Mutta nyt kun miettii, että miten niin kuin pitkällä nuoret on jo tässä itsetietoisuudessa ja myös peilaamisessa, niin oot sä oppinut itse niin kuin peilaa jotenkin tiettyjä tunteita tai asioita sitä kautta? Oon mä esimerkiksi havahtunut siihen omiin heikkouksiin, että kyllähän ne on hirveän hyviä just siinä, ehkä mikä tässä teidän podcastissa on musta hienointa, että yhtäkkiä se peili on niin kuin todella vahvasti niin kuin nyt ja niin kuin nostettu mulle, että äiti... Tämmöinen sä oot ollut äitinä, että näet sä, että näin sä oot toiminut. Että kyllä mä oon ainakin havahtunut siihen, että okei, en makaan ollut niin suvereeni kuin mä oon kuvitellut. Että sieltä tulee ihan niinku semmosia, että mun tytöt on ainakin sanonut, että mun on ollut hirveän vaikea puhua vaikeista asioista. Ja mä, okei, no ehkä mun sit on. Että tavallaan mun on ollut pakko hyväksyä, koska se on niiden kokemus. Ja ne on siitä ihan niinku vilpittömästi mulle sanonut, että... En mä ole puhunut seksistä, enkä ole tämmöisistä vaikeista asioista. Ei mullekaan puhuttu. En mäkään ole osannut puhua sitten mun tytöille. Miten se tuli ilmi, että sä et ole puhunut seksistä vaikka? No esimerkiksi sille, että mä kuulin siitä koulussa, että kiitti. Että niin kuin mä, no mut hyvä, että kuulit koulussa. Kiitos koulusysteemi. Kiitos koulusysteemi ja kaverit. No te kävitte sen kavereiden kanssa läpi. Hyvä, se on ihan yksinkertainen. Mitä siitä nyt täällä kotona niin hirveästi? En mäkään ole siitä mun vanhempien kanssa puhunut. Mutta en mä nyt usko, että sä oot jotenkin tietoisesti sitä vältellyt, vai? No on siinä vähän sitäkin, että mun on ehkä vaikea puhua, kohdata sellaisia niin kuin vaikeita tilanteita ja tunteita. Kyllä mä sen nyt tunnistan itsessäni, että mä vähän välttelen. Mutta nythän noi sun varsinkin vanhemmat tyttäret tuo siis koko ajan sulle esille näitä vaikeita tilanteita ja pistää sut tarttumaan. Niin sehän on hurjaa. Siis sitä tuntuu, että niin kun lapset on niin kun pakottanut esimerkiksi sut ja varsinkin mut siihen tilanteeseen, että mut pitää kaivaa se oikea Jukka tuolta esiin ja niin kun kasvaa tosi paljon, koska mä oon kuin yö ja päivä se... Niin kuin se ero siinä ennen lapsia ja sitten kuka mä oon tänä päivänä, kun lapset on tuonut ja pakottanut mut kasvamaan. Mikä se pääero on? Se on siis, siis silloin se oli hurjaa, että miten mä olin niin urakeskeinen ja mä olin valmis tekemään kaiken näköisiä uhrauksia mun työn ja tavallaan ehkä jopa sen egon eteen. Ja tänä päivänä mä oon niin kuin ihminen, jolle perhe ja lapset on kaikkein tärkein asia ja mä osaan olla läsnä ja rauhassa siellä. Ja mä osaan ehkä jopa antaa niin kuin lasten valita
niin kuin heidän oman polkunsa. Mutta onko toi nyt vaan niin, että toi mais oppii vaan siellä kakkoskierroksella, kun mua ahdistaa, kun mä en osaa yhtään olla läsnä. Mä oon koko ajan, auttakaa mulle minuutti omaa aikaa! Niin auttakaa nyt vähän. Tai on vai on? Niin, ehkä me ollaan varmaan myös tehty parhaamme silloin. Ihan ollaan alusta. Varmasti. Tavallaan sinne mä niinku ymmärrän tuonne, että eihän sitä voi niinku ajatella, että pitää ensin erota, että voi oivaltaa jotain. Totta kai sä rakastat ja me rakastettiin lapsiamme silloin ihan yhtä lailla kuin nyt, mutta et ehkä mä ajattelin, että se on niinku enemmänkin sellainen, mitä mä oon niinku käynyt sen mun miesystävän kanssa nyt läpi. Et mulla on sanottu, että me ollaan sanottu se ääneen nytten, kun mä oon melkein 50, hän on melkein 60. Hän on niinku tosi vanha. Niin tämä tauko tuli. Niin, pieni havahdus. Mä seurustelen siis melkein kuusi. No, mutta joka tapauksessa. Mutta oltiin mekin tässä, että siis Laura Malmivaara, siis levottomia Laura Malmivaara on kohta 50. Puolta me vähän järkytyttiin. Mäkin järkytyn tavallaan vähän siitä, mutta unohtaa se, että ikä on vaan numero. Ette tekään niin nuoria enää ole. Ei todella. Niin ehkä siinä just, että sen sanoo nyt ääneen, että me ollaan sanottu ääneen se just, että nyt me priorisoidaan tämä. Ja se on jotenkin ihanan helpottavaa. Me ollaan niinku tajuttu se, että me tiedetään, että tämä on lyhyt aika ja tämä on ihme. Ja se ihme kasvaa siinä meidän silmien edessä. Minkä takia mä menisin, okei nyt mä oon täällä, kun se lapsi on kotona, mutta niin. Mut et tavallaan minkä takia juoksisi jonnekin muualle, kun se kaikista suurin ihme on kuitenkin siellä kotona. Ihan siis, ei mulla ole enää mitään sellaista kanssa, kun sitä urakiirettä tai. Tai mulla ei ole mitään uraa, mitä tehdä. Tavallaan ne urat on jo olemassa tai ne niinku vaan on. Niin, että sun ei tarvi niinku todistella mihinkään ei, mitään. Ei. Ja se iso kasvu mullakin on ehkä tapahtunut se, että ei tarvi enää olla joka paikassa. Ei. Vaan se yksi paikka, missä tarvii olla, niin on itse asiassa siellä kotona lasten kanssa. Mm. Ja se on niinku. Vaikka tekisihän tietysti mieli mennä vähän joka puolelle. Että kyllä mä niinku tunnistan edelleen sen semmoisen, että haluaisi tehdä kaikki työt ja haluaisi mennä kaikkiin jenskareihin ja voi kun toikin ja toinen kaustisille ja festarit, ruisrokki, olisi se kiva ja flow ja niin kuin tajua, että okei nyt rauhoitun, että mä oon niin kuin tässä viimeiset vuodet mennyt vaan. Siis mä oon tehnyt niin paljon töitä, mä oon ollut täysin vapaa, kun tytöt on niin kuin hoitanut itse omat hommansa ja Almakin on ollut vaihto-oppilaana vuoden ja tavallaan mä oon ollut niin vapaa. Miltä se on tuntunut? Siis ihmeelliseltä. Niin kaukana ja mä oon ollut kans vaihto-oppilaana joskus aikoinaan ja. No mäkin olin sellaisen kesävaihtarina, en ollut koko vuotta, mutta. Se oli jotenkin elämässä huimaa aikaa ja se kasvu ja se näkökulma ja perspektiivi, mitä saa maailmaan ja elämään, niin muutti ainakin mun elämän suunnan. Mutta miltä se tuntuu noin niin kuin vanhempana? No kyllä se oli hirveä hetki siellä lentokentällä niin kuin halata sitten ja sanoa, että nauti ja nähdään vuoden päästä, että sä pärjäät kyllä. Moi moi. Ja tavallaan se oli ehkä pahin, mutta kyllä mä ajattelin, että nimenomaan toi oppi, minkä se saa elämästä, niin se on kaiken sen mun ikävän ja huolen ja kaiken väärtti. Ja sitten on ollut hienoa, että se on saanut myös vanhemmuutta sieltä, siis siitä host familyltä. Ja se on ollut aivan mahtavaa, että on vanhemmuutta, joka ei ole biologista ja joka on tosi iso oppi myöskin sille lapselle ja mulle, että ne rakastaa nyt sitä Almaa myös. Niin ihanan rauhoittavaa. Niin on. Turvallisia aikuisia. Ja se on oppinut niiltä jotain. Se sanoi esimerkiksi, että se host-äiti on, se on paljon suorasukaisempi kuin sinä. Ja se sanoi, että se on niin kuin rohkea ja sellainen sanavalinta. Mä sanoin, että aha, okei, mä oon niin kuin tämmöinen ihan nössö ja niin kuin lälläri. Niin kuin, no tavallaan oot ja silloin tiedät, että sä tatuoinit ja näin. Että se kirjoittaa Facebookiin silleen tosi suoraan, mitä se ajattelee heti. Ja mähän en kirjoita mitään. Mä oon silleen koko ajan, että mitä muut ajattelee ja. Ja se niin kuin sanoo senkin suoraan. Ja silti se hyväksyy siis Alma ihan täysin mutkin. Mutta se sanoo, että tämmöisiäkin äitejä on. Se on hieno kokemus siis nähdä, että äitejä on erilaisia. Mä jäin kiinni tuohon, kun sä sanoit, että sun on vaikea käsitellä hankalia tunteita tai konflikteja. Mutta kun siis sä oot näyttelijä, sähän oot tunteiden käsittelyn ammattilainen. Mikä juttu tää on? En mä oo. Mä oon tajunnut, että en mä oo. Ehkä sen takia mä oon halunnut näytellä. Että mä saisin niinku edes jonkun kosketuksen niinku omiin tunteisiin. Mä tajusin sen kyllä jo teatterikoulussa, että eihän mä uskaltanut edes katsoa ihmisiä suupiteen silmiin. Kyllä mä olin niinku tosi jumissa. Et mun perheessä on aina oltu niinku iloisia ja puhuttu paljon, mutta loppujen lopuksi ne vaikeat tunteet on niinku ohitettu. Kaikki on niinku tosi kivasti ja mennään eteenpäin ja pidetään hauskaa. Ja se on niinku mun elämän asenne. Ja nyt yhtäkkiä lapset sanoo, että. Niin, että mitä jos ei mentäisikään eteenpäin ja ei pidettäisi vaan hauskaa, vaan voitaisiko me niinku käsitellä näitä juttuja. Mä silleen, ei kun mennään vaan ja ei se nyt ole niin. Ja tiedätkö, mä tajun sitä samaa, mitä mun vanhemmat on tehnyt. Mä tajun, että mä toistan ihan sitä täysistä samaa. Ja nyt yhtäkkiä mun lapset on silleen, että hei,
nyt huomaat sä, että me tehdään, nyt niin kuin, huomaat sä, miten sä ohitat. Mitä siinä sitten tapahtuu? Sanoiko esimerkki? Että ohittaa sen niin kuin. Niin, että on joku hässäkkä ja sitten. No esimerkiksi, että on joku riita tai joku konflikti, niin mä en pyydä anteeksi tai mä en vaadi niitä pyytään anteeksi, vaan mä menen vaan niin kuin, mä oon vaan niin kuin sitä ei olisi tapahtunutkaan. Yhtäkkiä kaikki on hyvin. Niin taputellaan tää. Taputellaan jo. Vaan ohi. Koska mä oon ajatellut, että se toimii ja on se toiminut ihan hyvin. Meillä on ollut aina kivaa kotona. Mutta eikö se ole niin ihanat ne lapset? Ja miten niin kuin hienoja paketteja ne on ja ihmisiä, kun ne tuo sitten nämä asiat, että eipäs käydä, käydään nämä läpi. Ja siinä on niin kuin pakko kasvaa. Niin, ja sitten kun se lapsi sanoo, että oot rakas, niin silleen, en mä osaa puhua rakkaudestakaan niin suoraan kuin ne osaa. Ja ne sanoo, niin kuin, että ne rakastaa mua. Ja mä se, niin mäkin teitä. Ja mä silleen, kyllä mä opettelen tätä rakkauspuhettakin. Onko se ollut vaikea on. Ihan sanoa, että hei, on. Sä oot rakas. Oh. Mä rakastan sua. Joo, on. Ei vaan ole oikein tullut niinku suusta. Vaikka mä oon näyttelijä ja kaikkea, tässä pitäisi olla kauhean niinku avoin ja näin, mutta tietyt semmoiset niinku oikein niinku syvät jutut, niin ne onkin sitten yllättävän vaikeita. Se on kyllä mieltä, kun se lapsi niinku repii sun sydämen auki silleen. Niin on. Tässä se on. Niin on. Ja ehkä niinku, mäkin tunnistan siis tota. Erityisesti siinä niin kuin anteeksi pyytämisessä siinä konfliktitilanteessa ja kun sitä kuitenkin itse mokaa koko ajan. Niin se, että kuinka siinä pitääkään pysähtyä ja sitten pahoitella. Tai kun sehän tuntuu kaikkein hirveimmälle sitten, että jos se vaan taputtelee ja menee eteenpäin ja sitten jää miettimään, että jäikö tästä jotain. Mm. Ja sen takia se, että miten siinä pitääkään, miten ne lapset taas sua kasvattaa. Että hei, että isi on tosi pahoilla. Anteeksi, kun mulla on ehkä jostain muualta stressiä tai paineita, että tämä vähän eskaloitu tässä väärällä tavalla. Mm. On se aika vaikea, siis kun ei multa pyydetty ikinä anteeksi niin vanhempien suunnalta, niin nyt on niin kuin ollut pakko oppia se. No, eikö meidän, tai ainakin mun nuoruudessa anteeksi ja kiitos oli vähän niin kuin myös kirosana. Niin, siis kaikessa karuudessaan. Jos pyysi anteeksi, se oli vähän niin kuin semmoinen häpeällinen luovutus. Mm. Niin mehän ollaan kasvettu tollaiseen, niin ei ihme, jos se on vähän. Mm. Mutta ootko sä oppinut nyt? No kyllä mä oon oppinut. Kyllä mä koen, että mä oon nyt, kun mä katson sitä pientä vauvaa, niin mä oon silleen, että mä rakastan sua niin paljon. Ja sitten mä, kun on niin paljon sitä kokemusta, on lukenut niin paljon kirjallisuutta, on tavallaan niin kuin käynyt näitä keskusteluja vanhemmuudesta, on itse käynyt terapiassa, on eronnut ja kaikki. Nyt kun mä katson sitä lasta, niin mä tajun, että nyt seuraavat 3 vuotta muodostaa sen niin kuin ne kiintymyssuhteet. Yhtäkkiä kaikki se on mun päässä, takoo mun päässä, kun mä katson sitä puhdasta vauvaa, joka katsoo mua silleen. Tiedätkö, se on niin vielä. Ei se on niin puhdas ja niin kuin, ei mitään, sillä ei ole mitään. Sillä ei ole kieltä, sillä ei ole vielä mitään. Se vaan seurailee. Niin tajuu, että herra Jumala, mikä vastuu mulla on nyt. Nyt on ne ekat vuodet. Nyt, on ne, nyt perustetaan niin kuin se kaikki. Ja toisaalta taas mun täytyy elää tätä, täällähän mä oon ja mä elän ihan normaalia elämää, mutta välillä tulee semmoisia havahtumisen hetkiä, että oi vitsi, nyt on tämän pojan lapsuus meneillään. Niin se ehkä, tai mä ainakin, mitä mä otan aina tosta, niin on se, että kun aina ei voi olla siinä, mutta silloin kun on, niin on silloin läsnä. Just tää. Ja se on ehkä se mun mielestä jotenkin tärkeä, että sitten antaa sille sitä läheisyyttä ja rakkautta ja. Joo. Ja voi että se pieni tuhina, kun se on tuossa ja semmoinen vähän vielä kieroon katsomat silmät pyörii. Ja se, niin. Mä en kestä, jos meillä tulee joku iltatähti, niin syytän sinua. Joo, kiitos. Joo, niinpä, kyllä, otan kaiken vastuun. Puhuttiin ihanasti tuosta, tavallaan toi viisaus, mikä on kertynyt, että sä oot jo ollut niiden lasten kasvattama kerran ja toisenkin, niin nyt jotenkin oikeasti se. Että toi on ihan tuollaista sen meininkiä. Ja sitten mä saan nähdä niiden mun aikuisten lasten rakastavan sitä pientä. Saan nähdä, kun ne ottaa sen syliin. Ja. Siis se, miten se liikuttaa. Mä en tiedä, onko sulla tää sama. Oh. Vitsi, se näyttää ihanalta. Se jotenkin, kun mullakin niinku, poika Sisu ja Lili, kun ne molemmat pyytää koko aktiivisesti, että hei, saanko mä ottaa Ameliin syliin? Anna Ameli tänne. Sitten kun ne ottaa ja Ameli aina sormella suuhun tökki. Hän on siis 10 kuukautta nyt ja Sisu on 10 vuotta. Niin se on jotenkin niin ihana nähdä se niiden suhde ja se rakkaus ja välittäminen ja tämmöinen sisarussuhde. Ja vaikka on eri liitoista nämä lapset, niin miten ne on samaa pesuetta kaikki. Mm. Niin ja mikä yhdistävä tekijä se on. Mm. Todella. Sitten no, nämä uusperheet, niitäkin on niin kaikenlaisia nykyään ja se on niin tärkeää puhua myös uusperheistä silleen niin kuin
hyvällä. Hyvällä. Niin, eikä sillä, että pahat äitipuolet tai tämä on niin raskasta ja nyt sun täytyy ottaa tämä koko paketti. Sehän on se ihminen, johon sä rakastut ja ne lapsethan on niinku ihan mahtavia. Et kyllä mun mielestä se on, niin, miten me yhteiskunnassa puhutaan niinku perheistä ja niinku sillä on hirveän iso merkitys, että ne kokee olevansa niinku perheessä. Et puhutaan niistä uusia perheistä ja tästä, että kun mun mielestä se, tai mulla on se kokemus siis, että kun mun vaimon perhe tulee Teksasista ja sieltä Amerikasta ja siellä se on niin kaksinaismoralistinen maa ja muutenkin moni asia menee tosi väärään siellä ja siellä ei mun mielestä senkään vertaa puhuta tunteista, mitä esimerkiksi Suomessa puhutaan. Mutta se on jotenkin ihana nähdä, kuinka esimerkiksi Chachi ja sitten niin kuin Sisu ja Lili ja Sofia ja Amelie, kaikki on yhtä perhettä ja kuinka Chachi kokee myös niin kuin Sisu ja Lilin omaksi lapsiksi. Ja kuinka ne lapset on kasvattanut Chachin äidiksi. Ja kuinka hän nyt pystyy taas niin kuin hoitaa ja ole äiti taas Amelille ja Sofialle. Niin siinä on jotain, se on jotain niin kaunista. Ja ei sitten ole niin kuin sillä biologisuudella tai biologisella äitiydellä ja mun mielestä niin kuin silleen mitään tekemistä sen kaavaan sillä rakkaudella ja välittämisellä. Ja mitä sä annat ja myös saat. Ja on hieno nähdä myös toiseen suuntaan, että Sofia haluaisi taas mennä sitten Sisu ja Lilin äitin luo yökylään. Ja niin kuin tämä, että se menee, että voihan se näinkin olla. Näin on. Ja silloin kun musta tuli äitipuoli Akun lapsille, niin mä olin 27. Mä olin aivan keskenkasvunen vielä tähän vanhemmuuteen. Mä lähdin siihen, mä olin ihan niin kuin motivoitunut ja ne oli ihanat lapset ja mä yritin parhaani, mutta mä huomasin, että siinä oli vielä semmoista kipuilua, kun ei ollut itse äiti. Eikä, ja se tavallaan se vanhemmuuden kaipuu ja se kateuskin siihen niin kuin nousi. Niin siitä huomiosta. Niin ja semmoinen vieraus ja kaikki se semmoinen, niin kuin, että kun toinen on vanhempi ja näin. Niin nyt kun sitten on uudestaan siinä tilanteessa, että mun miehellä on kans tytär, niin kuinka erilainen mä oon nyt. Mä otan niin paljon, että mulla puuttuu tavallaan se nuoruuden kipuilu siinäkin asiassa, että siinäkin voi kasvaa just tässä uusperheen äitinä ja äitipuolena olemisessa. Että musta on ollut aivan ihana kanssa jotenkin, kuinka hyvin meidän perhe on niin kuin hitsautunut yhteen ja se on kyllä hirveän tärkeää, että voi hyvin. Ja se vaatii työtä, ja niin mutta ne lapset pakottaa sut joko tekee sen työn tai sitten ei, koska ne niin kuin pakottaa tavallaan kasvaa siihen. Myös siihen uusioperheeseen, tai sitten susta tulee se Disneyn paha äitipuoli, että ei, niin kuin tavallaan, mutta se vaatii myös itseltä rohkeutta, että hyppää siihen flowhun mukaan. Joo, ja me on kanssa sitten mun miesystävän eksän kanssa, me ollaan viestitelty ja ollaan kiitetty toisiamme siitä, että ollaan, että kiitos, että sä, hän on sanonut mulle, että kiitos, että sä oot hoitanut niin hyvin, niin kuin tavallaan oman osan. Mutta se on parasta, mitä nainen voi toiselle naiselle sanoa, että kiitos, että sä hoidat mun lasta kunnioittavasti ja rakkaudella, että arvostan. Ja tavallaan niin kuin, täytyy muistaa aina itsekin niin kuin tehdä sitä samaa, että antaa palautetta siitä, että hyvin menee. Että kyllä mäkin olen yrittänyt mun mieli sanoa, että sä oot tosi hyvä isä. Aina niin muistaa tavallaan kannustaa sitä toistakin niin kuin siinä vanhemmuudessa. Ja näitä tarinoita me tarvittaisiin paljon enemmän. Ihana, kun sä sanot tuo äänen. Vähän ollaan vielä se Disneyn pahan äitipuolen stereotypian vallassa. Niin on, ja ne on vähän semmoisia aiheita, mistä ei hirveästi puhuta. Uusperheen ongelmat tai kokemukset. Nytkin huomaa itsessä, että vähän niin kuin varoen kertoo niistä, niin koska siinä aina näitä paljon ihmisiä liittyy siihen. Mutta et voin kyllä sanoa, että sekin on kasvattanut mua todella paljon. Nekin kipeät niin kuin tunteet. Sä oot ollut julkisuudessa monta kymmentä vuotta, sä oot näyttelijä, sä oot niin kuin aina arvioinnin kohteena kaikella tavalla, sun keho, kaikki. Niin mitä sä oot oppinut kehollisuudesta, miten lapset on kasvattanut siinä? Jännä kysymys. Mulla on sellainen tunne, että niillä on nyt niin kuin vaikeampaa sen kanssa kuin mulla on ollut jopa. Ja mäkin oon elänyt, mä oon tehnyt mallintöitä, mä oon ollut nimenomaan sitten julkisuudessa, musta on otettu kuvia, mä oon poseerannut, mä oon ollut alusvaatemainoksissa ja kaikkea. Ja silti musta tuntuu, että niillä on nyt niin kuin vielä vaikeampaa kuin mulla oli silloin, että en mä tiedä miksi, mutta että välillä oikein käy niin kuin sääliksi niiden mun nuorten tyttöjen tavallaan sitä armottomuutta, minkä keskellä ne oman kehonsa kanssa elää nytte. Mutta onko se joutunut tarkastamaan niin kuin omaa kehosuhdetta tai vaikka miten sä puhut itsestäsi? No joo, on. Ja kyllä mulla itse asiassa, mä oon saanut siitä tytöltä myös palautetta. No, nää neitin sanoo silleen, että sä et voi puhua itsestäsi noin. Ymmärrät sä, miten sä vaikutat esimerkiksi meidän perheen 12-vuotiaaseen, niin kuin se mun miehen lapseen. Että nyt ihan lopetat ton niin kuin itsesi tommosen niin kuin puheen. Siis jonkun peili edessä silleen. No jonkun semmoisen, että pitäisiköhän nyt laihduttaa se 3 kiloa tai voi kauheata, että voiko mä syödä tämän niin kuin tuutin tästä.
niin ne katsoo mua silleen näin, että... Mutta vau, miten upeita ne lapset jälleen kerran on. Ja miten ihanat lapset sulla, ne osaa sanoa, ne sanoo ihan suoraan sen, mitä jonkun pitää yrittää oivaltaa rivien välistä. Niin ne niin kuin sanoo, että äiti, muistatko, että paska valuu alaspäin? Mutta sitten tekisi mieli välillä sanoa silleen, että hei, kamo, älä nyt on noin niin kuin, tiedätkö se niin kuin mustavalkoinen, mutta nehän on aika ehdottomia tietotavat nuoret tietyissä asioissa. Ne on, se on joku joko tai. Mutta kyllä mä niin kuin sanon sillä lailla, että toi miten sä otat vastaan sitä lasten kasvatustyötä sinua kohtaan, niin onhan toikin nyt jotenkin ihan huikeeta. Eikö se ennen vanhaa kuitenkin, jos miettii meidän vanhempia, niin se oli aika kyseenalaista, maton se vanhemmuus. Mm. Se oli semmoinen niin kuin norsunluutorni, mihin ei päässyt ehkä niin kuin ekalle portaalle. Joo, ei siitä saanut mitään palautetta antaa. Sun lapset niin kuin joka päivä sulle tolleen räis. Joo, ja mä oon ruvennutkin malttaa mieleni ja mä kuuntelen, mitä ne sanoo. Koska ne on jo sen ikäisiä, että niillä on jo se perspektiivi vähän siihen omaan elämään. Että täytyy välillä oikeasti pitää se tää ja kuunnella. Niin kuin maailma on eri myös. Se just kans. Ja sehän on hienoa kans, miten ne niin kuin opettaa meitä pysyä ajan hermoilla. Mm-hmm. Koska... Kyllä tässä nyt pitää vähän tietää, mitä tuolla tapahtuu, kun on itse tippunut jo tavallaan monta pysäkkiä sitten hypännyt junasta pois. Kun nuorten, mistä ne tykkää, mihin maailma menee. Niin. Joo, ihana kun kanssa tytöt on silleen, että me kasvatetaan tästä pojasta feministi. Mä sanoin, siitä vai? Tehkää ihan mitä haluatte silleen. Siis on kyllä niin, että he ajattelee, että he kasvattaa. Tai jotenkin tuntuu, että ne kyseenalaistaa sun äitiyttä ihan hirveästi. Niin on huvittavaa kyllä, koska niistä on itsestä tullut niin mahtavia. Eikö mulla ole mitään osuutta siihen? Oot sä joskus se, että mä oon vauvan äiti. Niin, kyllä mä tämän osaan. Niin. Niin. Mutta sitten se on niin ollut huvittava tämä, että kyllä mä tämän osaan, koska sitten taas mun isä, kun mä tuon sen vauvan niin mun äidin ja isän luo, niin mun äiti on heti silleen, että Jatta, tuu nyt, pitäisikö tälle laittaa nyt tämä hattu päähän, tuu nyt katsoa. Mä sanoin, että isä, mä oon tässä, mä oon tämän lapsen äiti, että kyllä mä tiedän, pitääkö sinne laittaa se hattu vai ei. Mutta se luottaa enemmän niin kuin vaimoonsa tässä, koska se on kuitenkin äiti. Mm-hmm. Et niin, ja sä oot aina niin kuin lapsi. Mä oon aina lapsi. Luuletko, että jatkat tuota perinnettä vai? Ei, niin. Mutta sä vihjasit jotain, että siis sun tytöt oli ottanut jopa vauvan sut pois. Joo, ainoa kerran, kun me riideltiin vähän mun miesystävä kanssa ihan typerästä. Jossain katsottiin telkkari, jotain säksätettiin siinä. Ja, ja sitten sitterissä on se poika siinä mun ja sitten mä jotain siinä, että sitteriä tässä samalla heilutaan ja sitten jotain näkätään sille miehelle jotain. Ja sitten Aino tulee siihen silleen, että älä tee tota, älä huuda tämän pojan niin kuin yläpuolella, Jouko. Älä enää ikinä tee tota. Ja sitten se vie sen siitä sitteristä. Ja voi, ja kaikki on ihan hyvin, ei ole mitään. Sille, että, no ei tämä nyt ollut näin vakavaa. Niin. Mutta se tavallaan se oli niin kuin semmoinen, että eikö me olla puhuttu tästä, että niin kuin hoitakaa toi teidän parisuhteenne kuntoon, ettei tämmöisiä tilanteita tarvitse tulla. Se on ihan mieletöntä. Koska ehkä se triggeröi sille jotain, tiedätkö, vanhoja sellaisia, että vanhemmat riitelee. En tiedä siis mitä... Ja se on niin kuin heidän kokemus, mutta siis semmoinen, että toivoo, että me voitaisiin olla, niin kuin, että me voitaisiin hyvin siis me vanhempina. Ja se on musta hienoa, että ne toivoo että me ette ulos, me voidaan hoitaa tuota poikaa, me ette nautitte, että se me ette leffaa ja syömään. Mutta okei, kiitti, joo, me voidaan mielellään hoitaa tätä meidän parisuhdetta. Mitä sä funtsit tuossa tilanteessa? Se tulee ja nyt vauva tänne. No ehkä semmoinen pieni häpeä ensinnäkin heti, etteikö mä jonkun niinku, ja sitten toisaalta se mittasuhde mulla on, että se ei ollut mitenkään vakavaa. Mä tiedän, niin semmoinen armollisuus myös siihen, että tämä on kuitenkin elämää. Ja mä tiedän, että ei se siitä nyt ollut moksiskaan, tietenkään. Mutta pieni sellainen hyvä muistutus, että ensinnäkin, että ei ole koko ajan kännykällä, että ei puhu ikävää sävyyn koko ajan, koska semmoinen jatkuva säksätyskin, sekin on raskasta. Perheessä semmoinen niin kuin, semmoinen äänensävy. Joo, ja siis, että tuossahan kiteytyy jotenkin kaikki tuossa hetkessä. Mm. Siis mitä pitääkin tapahtua, että jollain tavalla ne osat vaihtuu täysin yllättäen. Joo. Ihan huikeeta. Ja silloin tulee paljastuneeksi, että totta, että se huolehtii ensinnäkin tästä sen siis veljestä ja sitten toisaalta haluaa kertoa myös mulle, että mä vaan sanon sulle, että tämä on niin kuin ihan hyvä muistutus, että kiinnitä huomiota tähän. Että ei se millään pahalla sitä mulle sanonut. Ja se on vaan se, että äiti, nyt, check. Niin. Joo, ja kyllä munkin lapset aina huutaa, kun mulla alkaa ääni kohdana se, äiti. Niin kuin vähän sieltä, tulee sieltä nurkasta sellainen muistutus. Meidän perheessä lähtee niin paljon meteliin neljä niin lasta kolme koiraa, että mä en tiedä oikein, että erottaako sitä. Kaikki huutaa menemään ja selittää omaa juttuaan sää kädet sohi. Joo. Mutta siinähän huomaa, että multahan ne sen varmaan saa.
Eli se, että kun ne on suora peili siihen, niin, mitä me ollaan ja mitä me tehdään. Mutta sitten on ollut myös ihanaa saada lohdutusta ja sellaista hyvää palautetta myös, että jonkun maan kanssa jonkun ihan semmoisen niin kuin itkusen, hyvin itkusen sille teinimäisen puhelun niin kuin soittanut sinne vaihto-oppilaalle Amerikkaan. Ja sitten on siellä niin kuin se mun vanhin, että ei ole mitään hätää, että okei sä mokasit, mutta ei se haittaa, toi on aika pikku juttu, että nyt nukut tämän yön yli ja puhutaan tästä huomenna sitten uudestaan ja ei tämä nyt ole niin vakavaa ja nyt rauhoitut. Nyt meet vaikka jonnekin kahville ja ihan hengittelet ja sitten se niin kuin lohduttaa mua mun jossain ihan älyttömässä jutussa, niin kuin mun lapsi. Mieletön. Se on niin ihana kokemus. Mä tajusin vasta sen jälkeenpäin, että ai että mulla on siis tämmöinen tuki ja turva, joka tuntee mut läpikotaisin, on mulle armollinen, rakastaa mua. Ja silti on oma itsensä ja sitten jotenkin toivottavasti näkee itsensä myös ihan omanaan, että ei ole mikään mun jatke, mutta kuitenkin se tuntuu ihanalta. Niin ja sähän oot antanut on, että sillä on kyky tohon, että voisit joo, ehkä vähän ottaa silleen, love comes back to you. Niin, ihana ajatus. Ihanaa. Jossain asioissa mä oon ollut just estynyt, joka on ollut tietyllä tavalla järkyttävää tajuta, koska mä oon luullut, että mä en oo. Sekin on just, että kun se peili tulee, niin sit tajuu, että en mä ookaan semmoinen kuin mitä mä ajattelin ehkä lopulta. Ja sit just tietty se semmoinen ennakkoluuloisuus, minkä ne lapset myös niin kuin nostaa. Just tää, että kun ne itse on niin suvaitsevaisia, niin mä oon tajunnut sen, että mä ajattelen pojista ja tytöistä aika vanhanaikaisesti. Ne on aivan kyllästyneitä siihen, että kun mä koko ajan niitä poikaystäviä penään, niin on silleen, että lopeta toi. Että ei me, niin kuin, että ehkä sua kiinnostaa niin kuin noi poikaystävät koko ajan, mutta ei meitä. Että tavallaan, että me ollaan kavereita, että joo, ei tää on mun poikaystävä, me ollaan kavereita. Mä oon se, kuitenkin, onko kuitenkin? Mä oon siellä niin kuin ysärillä. Korvapuusti taikina. Niin. No, mutta siis, niin, että mitä sä tarkoitat, että niin kuin estynyt? Just, sä tartut koko ajan tähän mun heikkoihin kohtiin. Ei, kun se järkytti mua. Mä oon se, että kun sä oot se, että mä oon niin tämän tunteen, että mä en saa esille, kun mä oon aina ajatellut, että sä oot sellainen nimenomaan, että sun on helppo näyttää kaikki tunteet. Että se, en mä kyllä ole. En mä kyllä ole. Ja mä oon ehkä havahtunut tähän ihan viime vuosina. Ehkä mäkin oon luullut, että mä oon jotenkin avoin ja iloinen ja tämmönen, mutta en mä sit kuitenkaan ehkä ole. Niin semmoinen heittäytyvä. Joo, ehkä se kirjan kirjoittaminen oli lopullinen semmoinen itsereflektoinnin paikka. Että siinä tavallaan tuli sen kirjoittamisen myötä mentyä johonkin semmoisiin kohtiin myös itsessä, mitkä ei olekaan niin kovin se julkisuuden kestäviä tai ne onkin vähän niin kuin ikäviä. Ristiriitaisia. Niin se on ollut mulle semmoinen hyvä havahtumisen paikka, että mä oon ollut tässä niin kuin omassa roolissani jo niin pitkään, että mä en jaksa myöskään, niin kuin mä voin myöntää nyt, että en mä ole ehkä ihan niin suvereeni kuin mitä mä oon ehkä antanut ymmärtää. Mm. Mutta kyllähän se on ihanaa siis lasten myötä, jos tuntuu, että palaa niin kuin lähemmäksi itseänsä, että pystyy myöntämään niitä. Itse asiassa mä kaipaankin aika paljon yksinäisyyttä, että mä en ole mikään social butterfly. Niin, kun se on jotenkin hienoa, missä lapsissa. Tai niin kuin vaikka no, puhuin nyt itsestäni, mutta. Kun ne on niin suvaitsevaisia, niin ne antaa sun olla haavoittuvainen ja niin kuin heikko. Mm. Ja silloin sieltä tulee niitä uusia asioita esiin ja niissä voi kasvaa. Mm. Joo, sitten se valuu vähän niin kuin myös, että musta tuntuu, että se on valunut myös mun parisuhteeseen. Niin kuin se, mitä mä oon lasten kautta oppinut. Ja nyt yhtäkkiä mä uskallan olla vähän heikompi ja epävarmempi suhteessa myös mieheen, joka on todella kiva niin kuin muutos itsessä, että ei tarvikaan olla niin. Ja todennäköisesti sun mieskin tykkää nähdä sen, koska se näkee just aidoimmillaan ja niin kuin oikeasti. Kyllähän se tietää sen varmaankin. Niin se, että sitten kun sen uskaltaa vaan tehdä, niin se itse asiassa toimiikin kaikkein parhaasti. Tämä on just kokenut ja se on niin hämmentävää, että kun itse siinä niin semmoisessa niin kuin räkäposkelle itkussa jossain epätoivossa, niin sitten se tuleekin kohti ja on, niin ottaakin syliin ja silittää ja että sitä voi niinku saa rakkautta niinku kaikista heikoimmillaan. Se on tosi hienoa. Ja niinhän pitäisi lastenkin kokea tietysti, että nekin voi mokata tosi pahasti. Onko sä pehmeämpi kuin sun lapset, jos puhutaan niistä lähes aikuisista? Ja aika hyvä kysymys. Vaikea sanoa. En ehkä osaa sanoa. Mä oon niin lähellä niitä, että mä en osaa sanoa, että onko mä pehmeämpi. Kun mä niin kuin mietin sitä, joo, kun se koko ajan tuu, että sä oot niin kuin Ne on niin kuin semmoisia ehdottomia. Niin. Ja sä oot sellainen vaikea. Miellyttämisen halunen. Se on. Sitä mä oon ainakin enemmän. Enemmän kuin lapset. No ainakin ne ei halua sitä piirrettä multa itselleen. Sanotaan näin, että sen ne on niin kuin tuonut selkeästi. Että tavallaan se, että mä koko ajan ajattelen
mun valinnat suhteessa muihin, niitä ärsyttää se. Tuohon mä samaistun. Mäkin teen tosi paljon mun lasteni eteen koko ajan. Mä ehkä jopa nyt koen, että teen liikaa. Mm. Tai siis koen, ihan suoraan voin tunnustaa, mä teen liikaa. Mä pitäis ehkä antaa niiden kompuroida tai tehdä enemmän itse, ettei niille tuu sitä miellyttämisen tarvetta, mikä mullakin on aina oikeastaan ollut. Että halunnut, että ihmisillä on kaikki aina hyvin mun ympärillä. Ja se on aika raskas rooli. Sitten kuitenkin. Niin sen takia esimerkiksi on ollut ihan hyvä nähdä sen Alman myöskin niin kuin vaikeudet siellä Amerikassa vaihdossa. Koska me ollaan sitten taas niin kuin Alman isän kanssa, me ollaan oltu silleen myöskin, että tämä on todella tärkeä vaihe myöskin itsenäistyä ja käydä ne vaikeudet itse läpi. Että täytyy myös kestää äitinä se itku ja se, että on niin kuin, mä en kestä. Mä tiedän, että se on vaikea ottaa vastaan, mutta sitten kuitenkin, kun sä selviit siitä, niin nythän se tulee niin kuin... Sehän on ihan mahtava kokemus, että niistäkin se selvisi. Niin, että se käy sen oman taistelunsa ja voittaa sen ja niillä ei ole osa eikä arpoa. Ja tuommoinen vaihto-oppilaus on kuitenkin se, että ne on vuoden toisessa perheessä niin lähellä tai iholla koko ajan. Siellä on konflikteja, siellä pitää löytää oma paikkansa, uusi kulttuuri. Ja se on hieno niin kuin nähdä varmasti se, että siivet kantaa ja pärjää. Koska se on mun mielestä aikamoinen tulikoe. Oh. Ja se on myös sitten vanhemmalle tietenkin niin kaukaa, niin joutuu taas käsittelemään aika paljon asioita ja kasvaa lisää ihmisenä, että pystyy luopumaan ja antaa. Ehkä se on semmoista oppia, että antaa niiden ottaa sitä omaa polkua, niin on. Mikä niiden pitäisi enimmäin antaa. Näin on. Ja siinäkin mä huomasin sen, että olennaista on se, että sillä oli hyvä perhe. Se kesti kaikki muut ulkoapäin tulevat niin kuin ahdistukset, kun sillä oli se hyvä perhe. Mm. Että onneksi sillä oli niin kuin nämä vanhemmat, jotka tavallaan niin kuin hyväksy sen ja antoi sen niin kuin kipuilla ja jakso kuunnella sitä. Mä olin niin kiitollinen siitä. Mä oon kirjoittanut sille Almalle. Mä aloitin kirjoittaa sille, niin kuin mä laitoin tiedosto, jonka nimi oli sinulle. Ja sit mä olin raskaana ja mä ajattelin, että kuka sä oot. Mä rupean kirjoittaa sulle 4 kuukautta ennen synnytystä. Ja mä päätin sinne ekassa sivussa, että mä kirjoitan niin kauan kuin sä oot 18. Eipä. Ja mä yhtäkkiä tajusin, että eilen kun mä, herra jumala, munhan pitää printata tää kohta. Siis monta sataa sivua, että nyt se on ohi. Wow, miten siellä on aika juttu. Kipeitäkin vuosia, mutta mä ajattelin, että se on niinku semmoinen lahja, minkä mä sille annan. Ihan mieletön. Wow. Tämä on nyt käynyt selväksi, että lapset on sut kasvattanut, mutta miten sä oot itse kasvattanut sun omia vanhempia? Ehkä silleen pienessä mittakaavassa vähän samoin kuin mun lapset on kasvattanut mua. Mä oon niinku ehkä oppinut niiltä mun lapsilta, että okei, ehkä mäkin voisin vähän niinku tökkiä niitä mun vanhempiani. Niinku, puhutaanko nyt, ei mennäkään ohi. Et puhutaan niistä vaikeista asioista. Ei, toki mä oon nauttinut siitä, kun isä kärvistelee ja se niinku menee tiedätkö, huoneesta toiseen, kun onko näitä nyt pakkoja. Mä vähän silleen, joo. Se menee niinku karkuun sua. Että... Menee karkuun, joo, se on mahtavaa. Eli tää on niinku ylisukupolvista tää lasten kasvattaminen. On. Aivan mahtavaa. Mä en päästä niitä helpolla, vaikka ne on niinku yli 70-vuotiaita, mutta... Me ei tarvikaan, siis sun... Isä vaikuttaa aivan ihanalta. Tai teillä on semmoinen ihanuusperhe. Eikö se olekin? On, mutta on siinä niin kuin ne ohituksensa, mutta tavallaan on kuitenkin ollut aina niin paljon iloa. Siis mä oon niin kiitollinen mun vanhemmille, että on aina ollut iloa. Siis sitä ei voi, sen mä oon niin kuin oikein tajunnut, että kiitos, että mä oon saanut aina olla niin kuin hyvän tuulisessa perheessä. Ei ole valitettu, ei ole huudettu mulle, ei ole nalkutettu, ei ole tavallaan niin kuin tuotu sitä omaa väsymystä ja pahaa oloa niin kuin mulle. Mutta on aina säästetty siltä silleen, että on aina, niin kuin, siitä mä oon kiitollinen. Sitä mä yritän niin kuin jatkaa. Jos kiteyttää, niin mitkä on ne 3 asiaa, joissa lapset on sua eniten kasvattanut? Empatia, armollisuus ja... rakastamisen taito. Vau, mitä asioita. Miten tärkeitä asioita ihmisyydelle ja tulevaisuudelle. Ja se on kaikki lasten ansiota. Ne on kasvattanut sitä noin ihanan ihmisen. Kiitos. Ai kauheeta, hirveä liikutus tähän loppuun. Pakko lähteä se vauvalue heti. Kiitos, kun sä tulit tänne. Niin ihanaa. Ai kauheeta. Kiitos, oli ihanaa olla.